Vuorovaikutustaidot on varmaan kaikkein tärkein ja merkittävin asia. Siitä on puhuttu paljon kasvatuskentällä. Vuorovaikutustaitojen oppimisen mahdollisuudesta on pohdittu jopa sitä, että pitäisikö sitä erikseen opettaa oppitunneilla vuorovaikutustaitoja. Vertaissovittelumenettelynä tuo sen oppimisen mahdollisuuden arjen sosiaalisiin tilanteisiin. Ja nyt kun me ollaan tutkittu sitä, että mitä sitten lapset oppii, oppilaat oppii vertaissovittelussa, niin tutkimusten mukaan, jossa vastaajina ovat nimenomaan oppilaat itse, niin oppilaat tuo esiin sellaisia asioita, että he on oppinut sovittelun kautta ja sovittelussa empatiaa, vuorovaikutustaitoja, sosiaalisia taitoja ja ennen kaikkea aktiivista kansalaisuutta, joka sitten taas palautuu siihen osallisuuteen. Et kokemus siitä, että minä pystyn itse vaikuttamaan minun niin kuin valintoihin, siihen miten niin kuin toimin suhteessa toisiin, pystyn vaikuttamaan siihen, minkälaisia ratkaisuja teen jopa konfliktitilanteissa, niin on valtava merkittävä ja voimaannuttava kokemus meidän oppilaille. Lasten osallisuus on niin kuin tärkeimpiä asioita koko tässä toiminnassa ja se on yksi keskeisiä lähtökohtia. Lasten osallisuudella tässä kohtaa tarkoitetaan sitä, että me nähdään lapset arvokkaina toimijoina ja oman elämänsä asiantuntijoina, vaikka ovat keskeneräisiä, niin tuettuina heillä on loistava kyky lähteä niin kuin itse ratkomaan ristiriitoja, vaikuttamaan omaan elämäänsä, tekemään jo ihan pienestä pitäen valintoja niin, että he huomioivat toiset kanssaeläjänsä. Ja erityisesti näitä taitoja voi oppia konfliktitilanteissa. Eli nyt me palataan tavallaan siihen keskeiseen ajatukseen, että konflikti ei välttämättä olekaan mikään niin kuin hankala asia, mikä pitäisi kitkeä pois, vaan me nähdään se arvokkaana oppimisen mahdollisuutena. Ja kun me annetaan lapsille itselleen osallisuus, mahdollisuus itse osallistua myös haastavien tilanteiden ratkaisuun, niin me tehdään valtavan iso palvelus meidän lapsille ja ihmisille. No, aluksi siellä niinku tervehditään ja tälleen, ja sit me kerrotaan niille nämä Verson tällaiset pelisäännöt, että niinku, et esimerkiksi et meillä on vaitiolovelvollisuus ja tälleen. Ja sit lopuksi me vielä kysytään, että haluuks ne jäädä sinne. Ja sitten jos jompikumpi sanoo, että ei halua, niin sitten me kerrotaan, että sit se menee, että se niinku selvitetään myös, ja sit se menee opettajille ja tälleen. Niin usein ne on sitten, aika usein on halunnut silti jäädä. Ja sitten sen jälkeen, kun me ollaan jääty, niin me ollaan luettu sieltä paperista, että mikä se tilanne on niin kuin sanottu siellä paperissa. Siis me ollaan vielä kysytty niiltä niin kuin erikseen, että miten ne on kokenut sen, niin kuin, että onko se paperissa nyt ihan oikeassa. Sitten me ollaan yritetty niitä, niin kuin, me pyydetään niitä keksiä siihen semmoinen ratkaisu, niin kuin, että miten niiden mielessä pitäisi ratkaista. Ja sitten jos aikuisen käy niin, että varsinkin nämä pienemmillä ne on sitten silleen, että en mä tiedä, mutta sitten me ollaan autettu niitä keksiissä. Sen jälkeen pyydetään allekirjoitukset, kerrotaan seuranta-aika ja sitten vielä kysytään, että onko niillä jotain sanottavaa niin kuin toisilleen tai silleen, että haluatko ne sanoa jotain. Onnistunut sovittelu on sellainen, että sitten kun on seuranta, niin ne vielä muistaa, mitä ne on luvannut ja sitten ne on niin kuin toiminut sen mukaan, miten ne on luvannut. No, mä oon tietenkin oppinut sovittelijana sovittelun taitoja ja tämmöstä, että kaikki ei tarvitse mennä aikuisen kautta ja tällainen, että mä saan itsekin hoitaa asiat kunnolla. Mun mielestä hyvä sovittelija on semmonen, joka etsii ratkaisuja ja kysyy kaikkien mielipidettä. Jokaisessa koulussa pitäisi olla verso, koska se antaa niin kuin oppijoille kykyä kommunikoida kunnolla toisten kanssa ja niin kuin, ettei tulisi niin kuin liikaa riitoja, koska ne sitten heti aina oppii niistä jälkimmäisistä riidoista ja pienistä tämmöisistä tapauksista. No, meidän verso-oppilaat on ihan mielettömän innostuneita tästä, että silloin helmikuun lopussa, kun tultiin koulutukseen, niin meillä oli joitakin luokkia, joista lähes kaikki oppilaat olisi halunnut mukaan. Toisinaan meillä on oppilaat harmitellut, että ei ole päässyt pitkään aikaan taas sovittelemaan. Se on taas sitten johtanut siihen, että me ollaan taas muistutettu opettajia tekemään niitä tilauksia. Verso-oppilaat
voi omalta osaltaan vaikuttaa koulun ilmapiiriin ja siihen hyvinvointiin. Ja mä oon sitä mieltä, että mitä enemmän me just saadaan oppilaita osallistumaan tähän meidän koulun arkeen, niin sitä parempi. Ja usein nämä verso-oppilaat, ketkä niin on hyvin motivoituneita ja he samalla niin kun näyttää aivan upeata mallia niin kun muille pienemmille oppilaille. Ja samalla siinä luokkayhteisössä myös sitä, niin kun, että miten toimitaan yhteiseen hyvään. Mun mielestä on hyvä, että aikuiset ja opettajat antaa meille mahdollisuuden sovitella näitä asioita, koska me osataan siellä, me ollaan hyviä siinä. No, sovittelijan tärkein tehtävä on saada ne riitelijät sovintoon ja silleen, että ei tulisi niillä enää mitään muita riitoja. Sovittelijan tärkein tehtävä ehkä on, että et me saatais pistää miettimään ne osapuolet, että miten voisi ratkoa näitä tilanteita. Tietenkin sen sovittelijan täytyy niinku osata olla siinä silleen, että se on puolueeton. No, jos meitä ei olisi siellä paikalla auttamassa niitä, niin ne ei varmaan tekisi siellä mitään, ne vaan istuisi siellä niinku paikalla. Versus kannattaa selvitellä mun mielestä, koska opettajat helposti vähän niinku määräilee sitä sovintoon päin. Et se on niin, niin vapaaehtoista, jos siellä on toiset oppilaat niitä selvittämässä. Et sitten ei tule helpommin niitä, jos opettajat niitä selvittää, niin sitten ne määrää ne niin sovintoon ja sitten ne helposti tulee uusiksi taas riitellään. No, on naivia kuvitella, että minä pystyisin jokaisen ristiriidan selvittämään opettajana, että minun puhe auttaisi. Minä en ole välttämättä se, joka osaa ne oikeat sanat löytää, mutta se toinen ihminen, olkoon vaikka vertaissovittelija oppilas, se voi löytää ne oikeat sanat, millä ristiriidat saadaan selvitettyä. Sen lisäksi vertaissovittelussa on aina ne kaksi osapuolta, joille annetaan silloin ehdottomasti se puheenvuoro. Lyhentämättömänä just sellaisena, minä he haluavat sen sanoa. Joten löytyy aina kolme osapuolta, tai oikeastaan neljä, koska on kaksi sovittelijaa, jotka pystyy niitä sanoja etsimään. Jos verso-oppilaat esimerkiksi puuttuu siihen riitaan, niin silloin sitä on ehkä niin kuin helpompi ratkoa. Joo. Ja sitten välttämättä opettajat ei aina käsitä niitä asioita sille oikein, niin sitten oppilaalla on helppi niin kuin ymmärtää ne asiat tai riidat. Miksi muuten verso on kannattavaa? No, parhaimmillaan se helpottaa koulun arkea. Mun ei tarvi olla ratkaisemassa semmoisia ristiriitoja, mitä mä en yksinkertaisesti välttämättä pysty ratkaisemaan, mihin mä en pääse edes välttämättä kiinni siinä hetkessä. Ja kolmas asia, miksi verso on kannattavaa, juuri tämä, siitä oppii sekä se sovittelija, siitä oppii myös nämä soviteltavat oppilaat. Ja toisaalta myös se, että me aikuiset opittaisiin antamaan luottoa oppilaille. Siitä he tuntuvat kiittävän sekä siis ristiriitojen osapuolet että myös nämä vertaissovittelijaoppilaat. No, osapuolet oppii sitä, että ei aina saa rangaistusta. Ja ne oppii myös sen, että asioista voi puhua. Versossa oppii sovittelemaan riitoja ja kommunikoimaan usein ihmisten kanssa. No, mä oon oppinut vaikka mitä. Esimerkiksi olla puolueeton ja sitten kuunnella tosi niinku paljon. Et pitää niinku kuunnella tosi tarkkaan, mitä toinen sanoo. Vapaa-ajalla sovittelusta on ollut hyötyä. Vaikka mä oon tapellut mun pikkuveljen kanssa, niin mä en ole alkanut huutaa, vaan keskustelemaan sen kanssa. Mä lähdin sinne, koska se oli mun mielestä mielenkiintoista. Ja esim. Mä tykkään niitä psykologiasta. Ja esim. Versoskin on kyse siitä, niin kuin oppii tuntea ihmisiä. Verson kannattaa mennä, koska me ollaan siellä puolueettomia ja me ollaan vaitiolle velvollisia. Ja siitä ei saa rangaistusta.